kaikkiaan kävis 3 yhteen maalin tekijänä Mihelmi Glik ja 3-2 kavennusmaalin iskipuolustaja Andrei Sekerä. Ja sitten muistetaan se, että siellä oli muun muassa yksi tolppa kutiottelun toisessa erässä. Niitä oli myöskin ensimmäisessä erässä yksi. Kyllä Kovakia tässä on myöskin pystynyt tilanteita luomaan. Ja tosiaan nyt tarvitaan niiden johtavien pelaajien esiin nousemista. Pesonen, Kontiola, Aaltonen, Lepistö, Hietanen. Nyt palataan sitten taas tähän normaaliin päiväjärjestykseen myöskin puolustuksen osalta. Siinä kävi Melaret pelaamassa yhden vaihdon Lepistön kanssa. Sitten Segerä, ja joka on tosiaan edelleenkin yhtä vimmatusti pelannut kuin aikaisemmissakin peleissä. Ja nyt pitää vaan uskaltaa pelata tässä nimenomaan sitä omaa peliä ja luoda niitä tilanteita. Branko Radivojevic jollain tavalla tuntuu siltä, että Slovakia on löytänyt sellaisen hyvän vaihteen ja ennen kaikkea hyvän pelin. Tällaisen pelin huumorin, se ei enää jännitä mitään, niin kuin ensimmäisessä erässä valitaan vesien ensimmäinen kuti tulee ja tyhjä maali on erottaa siinä ja sinne se menee. Oma Surovi iskee tyhjään maalin vain puolen minuutin pelin jälkeen. Jo toinen takaisku maali tälle ykköskentälle ja se alkoi kyllä juuri päinvastoin kuin sen piti alkaa. Mesein laukaus tulee sieltä ja pomppaa maaliin kolmalle ja siellä Rampi Rantakin joutunut tilanteesta ulos. Tästä tulee vielä uudelleen se Mesein veto ja siellä sitten pomppukiekko Rantaa pelistä pois. Hän kompuroi siellä sen verran vielä, että Surovi pääsee työtämään kiekon maaliin ja siinä on nyt kyllä meillä todella suuria vaikeuksia. Ei siinä auta mikään. Peli on 3-3. 3-0 on kääntynyt 3-3. Branko Radivojevic heittäytymällä hän hoitaa sinne syötön ja Surovi lapioi kiekon häkkiin. 30 sekuntia ennättää peli vanhentua. Ja nyt on niin sanottu tabula rasa, eli nyt lähdetään sitten kokonaan uudesta tilanteesta. Uskomaton erä 3-0 on kääntynyt 3-3. Ja ykköskenttä on saanut ottaa 2 vaarallista takaiskua tililleen ja sitten tulee seuraava suomalaishyökkäys ja vaikka ykköskenttä on pystynyt maalintekoonkin, niin nyt sen pitää myöskin ryhtyä puolustamaan. Siinä ei auta nyt yhtään mikään. Jurkina saa kiekon itselleen. Orpikoski hänen peräänsä. Kuka on se, joka sytyttää? Janne Pesonen sen sytytti ensimmäisessä erässä, kun hän heittäytyi kiekon eteen. Tästä tulee pitkä kiekko. Nyt kuka sen sytyttää sen Suomen joukkueen pelaamaan? Tomas Surovi maalin tekijänä, 31-vuotias Leiva Brahan pelaaja. Tässä näkyy koko tämä Suomen tilanne tällä hetkellä. Se on aivan sekaisin tämä puolustuspaketti. Pelaajien merkkaaminen puuttuu kokonaan. Sitten Tuuriakin on tietysti niin kuin tässä tapauksessa Kovakiala on, että se menee sieltä juuri sopivasti Rahanan jalkojen välissä tuo kiekko suoraan Surovin lapaan. Viime kevään MM2 6. MM-turnausta tavallaan Surovi ja sitten Slovakia. Joka paineettomassa tilassa 3-0 tilanteesta on tullut 3-3 ja Suomi sen sijaan vastaavasti menettänyt täysin kyntensä, mutta vielä on peliä jäljellä. Haakso, Korpikoski ja sitten Granlund. Nyt tarvittaisiin minkä takia kovia suorituksia, mutta Sersen taklaa hänet kiekosta irti. Ja Sersen avaa sinne Miroslav Zatanille ja Zatan tulee keskialueen yli. Suomalaispelaajistosta vastaan siinä tilanteessa Janne Jalasvaara. Jotenkin tietysti vähän pelottavaa on se, että varsinkin Juuso Hietasen peli on mielestäni mennyt turnauksen edetessä kyllä kovasti alaspäin. Ja ykköspuolustajaparin täytyy päästä myöskin peliin mukaan. Savinainen painaa sinne Meseen kimppuun. Risnak, Savinainen tulee sieltä ja vetää ja Rastislav Stanja nappaa kiekon haltuun. Ja nyt niitä laukauksia, mitä Tamikin toivoo, nyt niitä pitää saada. Kootiin Slovakia maalia myöskin. Tässä tulee vielä tänne Slovakian avausmaali, josta Radivojevic on lapioida sen jo suoraan häkkiin. Mesei ja Radivojevic tietysti syöttäjiksi Surovin tekemään maaliin. Blishnak aloitukseen, Juha-Pekka Hietanen suomalla tavoitteena Haakman ja Anttila laidoilla. Segerä. Ja sitten jälleen yllättävän vapaana löytyy sieltä Haschak toiselta puolta. Haschak pääsee vetämään ja pomppukiekko tulee Haschakin. Seuraava veto tulee, niin pitää Antti Vaarankin pitää kiekot kyllä hallussaan. Ja jotenkin Suomi luovuttaa nyt pelin liian helposti. On siinä tietysti jännitystäkin paljon mukana, mutta nyt se pelko pois Rosmarin ja peli käyntiin. Sieltä tulee sitten Marko Danjo jättää Blishnakille. Tämä veto menee ohi maalin. Aaltosen vuoro lähtee spurttaamaan sieltä. Ja Aaltonen pistää keskustaan Haakmanille. Haakman on siellä. Nyt olisi takana tulossa mies, mutta Haakman ei siinä nyt näe sitä tilannetta, vaan Kontila joutuu vähän repimään takaisin. Ja siinä eivät oikein ajatukset menneet yksin. Hietanen kiekon perään ja pitkä kiekko siitä tulee. Pitkästä aikaa saadaan aloitus Slovakian puolustusalueelle Juuso Hietaselle tänään 72. maaottelu. Ja tehopisteellä Juusolla on 3, ne ovat syöttöpistettä kaikkiaan. On tehnyt uuden 2 vuoden sopimuksen Nizhniin Novgorodin kanssa. Ja pelaa 3. MM-turnaustaan ja rauhallisena muiteko, onko hän jälleen tekemässä sitten tietynlaista slovakialaista historiaa. Varmasti slovakit itse uskovat näin, mutta suomalaiset eivät
tietenkään sitä usko, vaan pikemminkin nyt pitää uskoa siihen, että sieltä tulee seuraava maali, sieltä tulee Hietasen veto. Stania puuttuu peliin ja sitten on Kontiola vuoro yrittää. Keinen Haschak nostaa kiekon vain ja roiskaisee sen Suomen päätyyn jälleen ja sitä Hietanen kiekkoa hakemaan. 3 minuuttia pelattu ottelun kolmatta erää. Todella jännittäväksi menee. Sieltä tullaan sisään alueelle. Sieltä tulee Johmat ja Autorin nappaa. Kiekonit silleen pelaa maalinen Kustalle. Sieltä Kontiola pääsee kiekkoon. Nyt pitää jälleen tämän ykkösyrki myöskin ottaa vastuuta siitä, että peli toimii hyökkäyspäässä. Puolustuspäässä se on sakannut 2 kertaa peräkkäin. Niin voi pääsee hyökkäämään avaa nopeasti sinne. Tavoitelee Kovetskia. Juuso Hietanen. Sitten kiekko ajautuu Lepistölle. Hänen kimppuunsa Nani Vojevic. Ja näin Lepistö rauhoittaa. Jälleen Suomi vaihtaa, Slovakiakin vaihtaa aika nopealla tempolla. Suomi tässä kotijoukkue, jos nyt haluaisi sitä oikeutta käyttää, mutta eipä sitä nyt tarvitse sen kummemmin käyttää. Salminen Koskiranta Korpikas, mikä on yllättää myöskin aika paljon näköpiiristä. Laakso painaa kiekon päätyyn. Ja sitten jälleen valitettavasti pitkä kiekko. Siinä tulee Koskirannalle kyllä pieni sakkausmerkintä. Todellinen paha merkintä ja aloitus viedään Suomen alueelle. 30 Thomas Surovi, 3-3 Radivojevic ja Mezei, maalin syöttäjä. Todista ilmettä on ympäri areenaa tällä hetkellä. Ei ehkä vielä tarvitsisi olla, peli on 3-3 ja kaikki on vielä avoimena. Mutta pelin pitää parantua. Mäntylä Laakso puolustajan parina. Roma Kukunbergin aloitteena tämä on ollut Slovakian paras kenttä kuitenkin. Tämä, jossa Zaborski pelaa yhdessä Miklinkin kanssa laidoilla. Stania sitten Segeralle jälleen ja Segera vaikka pelaa paljon, niin pelaa myöskin fiksusti ja säästeliästi, ei turhaan hätä edes siellä. Ja sitten on jälleen kaista auki, Korpikoski oli aika syvällä siellä, niin me pääsee Kukunbergin kiertämään Korpikoski. Ja sitten on Laakso vuorostaan ja nollakunnasta vetut Zaborski nappaa kiekon itselleen. Ja edelleen sama tilanne kyllä pelissä on, että syötöt ovat aivan harhasyöttöjä. Sitten jälleen Laaksolle kiekko, Laakso pistää Salmisen, Salminen pudottaa takaa tulevalle Korpikoskille. Korpikoski menettää siinä Ylvetskille kiekon, sitten Biiström, hänen jalkoja tässä jälleen tarvitaan, niin kuin Biiström näyttää, niin hän tulee sieltä. Ja tulee terävästi sinne Slovakian alueelle. Siinä kaatuu sitten Slovakki pelaaja menen tullen. Ja pomppaa kuitenkin Miroslav Saatanille suoraan. Mutta Biiström on ainoa nyt, jonka jaloissa tuntuu virtaa olevan. Ja Las Vaalanta Väänäselle. 4,5 minuuttia pelattu ottelun kolmapäivänä. Väänänen hän runtaa kiekon päätyyn. Ylvetski sivoo siellä Biiströmiä. Sitten tulee Granun väliin. Sitten kakko jälleen keskialueella. Siinä ei pääse kuitenkaan suomalaispelaista Savinainen väliin. Zatan. Ja sitten laitaan, sieltä löytyy puolustaja Tuomas Sersen ja hän tulee Suomen alueelle ja pääsee aika vapaasti tulemaan. Siinä suomalaiset liikaa nyt myöskin peruuttavaa. Onneksi tämä tilanne on paitsi jo. Siinä Ossi Väänänenkin laskee ja Sersen pääsee vetämään. Tuomas Sersen, anteeksi Mihal Sersen, 2 syöttöpinnaa Slovakki puolustajalla kasassa. Slovan Bratislavan pelaajia, tässä on KHL-pelaajia 14 kaiken kaikkiaan. Ja he ovat käytännössä melkein kaikki. Slovan Bratislavan pelaaja Rastislav Stania tietysti on Tsetskan maalivahti ja Mezei on Jekaterinburgin puolustaja. Ja siellä Moskova Spartakin hyökkää Radivojevic, niitä muutamia löytyy, mutta KHL:ssa tosiaan yli puolet joukkueesta. Hyytöselle keskialueella Hytönen Haakman ja Hytösen laukaus lähtee. Hytönen itse perään ja näitä nimenomaan pitäisi saada enemmän näitä laukauksia sinne maalille. Hytönen raapii kiekonit silleen, Anttila on hyvässä paikassa, siellä Hytönen vedetään kumoon ja vastahyökkäyksen Haschak. Kelaa laitaa, sieltä löytyy Marko Danio Kukkonen ja sitten on Melaart, joka tuntuu edelleenkin olevan Suomen puolustuksessa se, joka todella pistää itsensä likoon siellä niin kuin pitääkin. Yhtään kaksinkamppailua hän ei häviä, hän ei halua hävitä. Kaakka painaa kiekon päätyy, sieltä löytyy maalitekijä Surovi, sitten Anttila taklaa, Mezei jatkaa kiekon Segeralle, joka on se kapelimestari koko ajan Slovakian joukkueesta. Kiekko sananmukaisesti aina hänelle tyrkätään ja sitten katsotaan mitä Andrei tekee. Hän tekee sen, että antaa syöttöjä, hän ei ole pelin aikana kyllä monta harhasyöttöä antanut, se tulee Radivojevic, se painaa kiekon Suomen alueelle, sitten tulee jälleen vaikeuksia. Hietanen ja Lepistö ovat nimenomaan näissä tilanteissa vaikeuksissa, Aaltonen tulee puolustamaan, mutta häneltä riistää Kovetski kiekon itselleen, pelaa se maalin eteen jälleen, mistä taas tulee näitä bombakiekkoja. Kontiola tulee hyvin puolustamaan tällä kertaa ja pelastaa tilanteen. Pelattu 5,5 minuuttia ottelun kolmatta erää, Miklikin katko, vaarallista harhasyötöstä ja taasko käy tolpassa. Kyllä pelottavasti paukkuu jatkuvalla syötöllä. Ja sitten tulee vielä estämisrangaistus Suomen joukkojen Petri Kontiolalle. Ensin harhasyöttöjä ja sitten rangaistus. Ja nyt on Leijonameijettävä sitten todella kova paikka. Siinä hän tempoo Kopetskin nurin. Oikeastaan oman harhailunsa seurauksena. Nyt kun Kontiola ensimmäisessä erässä 2 maalia. Nyt sitten vuorostaan ykkösketjun kapelimestari on rannat Saitiossa ja tuolta numeroissa Slovakian ylivoimapeli.
sitten ränniin. Siellä on Hytönen vastassa. Hytöseltä hyvä pelaaminen, mutta kiekko jää kuitenkin Suomen alueelle vielä. Hytönen kamppailee kiekkoiselta jälleen hienosti, josta lähtee purkukiekko, mutta suoraan Savorski laupaa. Savorski mistä vaikittaa syötön. Raata pitää kulman kiinni. Loistava oli Viglinkin laukaus. Loistavalle Raanan torjunta. Ja purku oli Jumalilta huono. Pidä reeni. Ja sitten jälleen lähtee peli pyörimään. Viglink laittaa sinne maalin taakse. Siitä tulee Viglinkille takaisin. Kukunberg ja Savorski ovat siellä myöskin juuri siinä. Pidä reeni puolustia parina. Rangaistusta reilu minuutti vielä jäljellä. Ja Slovakia hakee nyt jopa johtomaalia. Pystyykö se sen tekemään? Siellä on juuri siinä maalin edessä. Nyt on kyllä pikkuisen vaikea. Jalasvarrati tällä järkällä on siellä maalin edessä maskissa. Ja sitten veto lähtee ohi menee. Ja kun pysyy kuitenkin Slovakian joukkueen halussa, se pelataan jälleen Jurcinalle. Vielä 55 sekuntia rangaistus jäljellä. Zaborski. Päänäneen ja Jalasvarra ovat joutuneet pelaamaan nyt koko alivoima niin kuin myöskin Haakman ja Hytönen. Ja nyt on seisovaa vettä kentällä ja sieltä vaan se Slovakki tulee vaan aivan sinne neljän keskellä Raanan. Loistavaa torjunta. Siinä on Miklinkin veto. Ja Antti Raanta pitää Suomea pelissä 45 sekuntia rangaistusta jäljellä ja Mikkel Miklik, joka teki sen tavannusmaalin 3-1, pääsee aivan loistavasta paikasta ampumaan ja Antti Raanan hieno pelastus. Näitä tässä tietysti tarvitaan, mutta nyt tarvittaisiin myöskin toiseen päähän niitä suorituksia. Tässä tulee myöskin Raanan hieno torjunta vaikuttaa syötä, jos siellä Miklik on laukkojana. 45 sekuntia on ylivoimaa jäljellä ja nyt pitää sitten aloitusta saada jo kotiin päin, mutta ei saada. Yritystä oli kyllä, koska tämä pystyi hallimaan itselleen 15-vuotiaana hyökkäjänä. Ja sitten meillä on tuolla puolustuksessa, nyt pitäisi sitä siitä olla kunnolla. Kukkonen on siellä myöskin ei nähnyt yhtään Raata, mistä veto tulee. Sitten Biström kamppailee voimalla, väellä ja voimalla. Eikä pääse vieläkään kiekkoon ja Slovakia voittaa nyt kaikki kaksi kappaletta. Nyt vaiheessa kamppaa kiekon itselleen, vajaa parikymmentä sekuntia vielä rannansusta jäljellä. Sitten tulee Zatan, joka pelaa sinne Zegeralle neljällä hyökkäillä. Pelaa siellä sitten Slovakia, siellä kamppailee Rani Bojevicin kanssa Milark ja sitten kamppaillaan siellä, mutta ei saa vieläkään kiekkoa keskellä omalla. Vaikittaa sieltä ja maalin tästä täysin vavana Rani Bojevic, mutta hän epäonnistuu loukauksessaan, joten todella on ollut lähellä Slovakian johtomaali. Nyt tässä näkyy, kuinka suomalaiset kyllä kamppailevat ja hirmuinen tälle tulee Biströmiltä, mutta Rani Bojevic on ollut täysin vapaaksi maalin eteen. Onneksi hän ei saa siitä kunnon vetoa aikaan. Onhan tämä päivän selvää, että täytyy tapahtua aivan myrskyisä muutos myöskin Suomen joukkueen pelissä rangaistuksen jälkeen, jotta tähän peliin päästään paremmin ja paremmin mukaan. Tämä ei voi olla Antti Raata vastaan Slovakia, niin kuin se edellinenkin ottelu oli, että Suomi voitti 2-0. Nimenomaan Raana loistuveli Raasen, Suomi täysin loppuun, niin nyt sitten, nyt pitää pukata. Pontiolaa haetaan pystysyötällä ja kauhea viihdyskonsepti, ei ollut onneksi pitkä kiekko, niin Pontiolaa pitää nyt ryhtyä näyttämään. Sitten alkaako tästä näyte, kun hän taklaa sieltä, niin se nappaa kiekon itselleen. Rännikiekko tulee, se tulee Lepistölle suoraan ja Lepistö pistää poikittaa nopeasti Hietaselle. Hietanen pistää nopeasti sisään alueelle ja sitten löydetään Janne Vesonen. Aaltonen liukkuu maalille ja sinne syötö tulee. Loistava tie! Siellä on! Petri Kontiola ja Janne Vesonen edestää Tuomakki Aaltoselle maalintekopaikan. Ja Röklän taikuri iskee 4-3. Voi voi! 48-13 ja silloin kun Leijona on juuri pahimmillaan kanveesissa, niin katsokaa jälleen Pesonen, Kontiola ja sieltä löytyy Aaltonen ja hän hoitaa kiekon reppuun. Vielä kerran juuri kun näitä kavereita huudettiin apuun, niin sieltä he tulevat kuin se kuuluisa BPK, joka lähtee saman tien lennosta palopaikalle. Nyt palopaikalla on Jomati Aaltonen ja lataa kiekon yläpeltiin ja Suomi johtaa 4-3. Aaltosen kolmas tehopinna, Kontiolan kolmas tehopinna, Pesosen toinen tehopiste. Kyllä kuumottaa varmasti poskia ympäri areenaa tällä hetkellä. Tunnelma loistava ja ennen kaikkea sen vuoksi, että Suomi tuli kuin tulikin johtoon. 27-vuotias Juha-Matti Aaltonen, kolmatta MM-turnaustaan pelaava Aaltonen, joka on tehnyt tähän mennessä nyt sitten jo MM-turnauksessa hurjat pisteet, ennen tätä ottelua olivat 5-9, ja nyt on tullut sitten 1-2 lisää, se on 6-11 yhteensä, ja näin ollen sitten Suomella on vuorostaan 11,5 minuuttia nyt sitten odottamista, mutta kannattaako odottaa nyt sitten uutta vai sisään, kuka hän pidä, pidä reeni, ja sitten